pommi osaa ne kattoo sit. Levi vaan lentää. Hop. Nice. Oi. Ai. Tuo jätkä oli mukas. Yhtä osuttu, lähempää ei osu. Pysykö oli pussista ei jätä samaa. Pysykö oli mennä, niin. Tää on sun vittu! Jätää kolme kertaa kur... Oh my god guys, kick me. I am fucking stupid bitch. Oh my god. Okay, here you go. No. Tää plasmaa, auttakaa ne. Tää ei oo normaali enää. Seppo! Seppo! Oot sä kyllä velekone sonni! Ovi auki tai nämä tuli. Ei oikeesti hei. Ei mitään. Holy shit! Oh my god! Holy shit! Lego! Et laita tota muuten klippiä. Et laita. Se on se laatikon päin. Pitkä laatikon. Mitä vittu? Nice! Nice! Ei tuu klippi, vittu loseri. Yeah. Hei. Yes. Finaal on. Ngoi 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 ngoi.